meidän eduskunnassa on 200 tyyppiä, joista valtaosa vihaa Helsinkiä. Sinne rupeaa rakentumaan yllättäen taas tasakattoista neliönmuotoista, niin tällaista vedetään sitä peruskuraa, mitä on. Me käytiin aika paljon keskustelua siitä, että pilataanko tämä Helsingin vihreä keinas. On tämmöinen sopimus siitä, että te rakennette 5 000, me rakennetaan 10 000. Sellaisia paikkoja, jotka on kovin näkyviä täysin Helsingin keskustassa, mutta mä en tiedä kuinka monta arkkitehtikilpailua näistä on tehty. Jotain ison rahan asuntoja. Siis kämppäasuntoja. Joo, siis korkean profiilin asuntoja. Eli täytyy olla ihan ok juttu. Minusta rakennetaan ne pienituloisille, me rakennetaan isotulosille. Iltapäivän juontaja Kokkolasta, mutta ilmoittaa, että mä oon täällä asunut monta vuotta ja on Helsinki lähestynyt tosi hyvin. Minusta joku pissii minua taskuun. Joo, sua pissi taskuun lujaa. Mä muistan, kun mä olin nuori, niin sieltä löytyi kuolleet kavereet sieltä. Aivan. Kajaanista ei viriili ja sitten Kajaani on joka tapauksessa sellainen paikka, että viimein lähtee sammuttaa valot. Missä vaiheessa kaupungista tuli liikeyritys? 1/10. No tässä on nerokas hetki nyt kaikille niille 200 Helsingin vihaajalle. Rökittäkää Helsinkiin silleen, että pakottakaa Helsinki tekee vuokra-asuntoja. Mä nyt sanoisin, että meri hakaa millään tavalla mätäpaisee.